No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jon Eloksen ja tervetuloa mulle video pari. Ja tää on YouTube vlogpäivää 75, joo. Ihan taas. Tavoite saavutettu. Juu. Kyllä. Kävin äsken muokkaamassa tuota otsikkoa. Ei se mikään heinäkalenteri oo. Muokkasin sen virheen. Että joo. Ajatellaan, huomenna on jo elokuu ja... Että näin. Kyllä. Ei mene kauan. Kohta tämäkin on vuosi jo lusittu. Joo. Ennen muutama viikko. Siellä. Ja sit oli jo syyskuus. Ja sitten on jo lokakuu ja marraskuu ja joulukuu ja niin poispäin. Äkkiä tää päivä vaan päivät menee. Joo. Kyllä. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä jumbaru.